Facebook on arkipäivää jo Suomessakin. Koko maailmassa on yli 1 miljardi käyttäjäprofiilia. Meitä suomalaisia tuosta porukasta on yli 2 miljoonaa. Tietoturva ja yksityisyys ovat syitä käytön vähentämiseen. 74% tykkää jostain yrityksestä tai sivusta. Katsotaan, minkälaisiin tilanteisiin jokainen meistä voi naamakirjassa joutua. Tapaa Tiia 14V. Hän on Jacob Boyn ja Tobinin suuri fani, koska hän haluaa pysyä kärryillä heistä 24/7. Hän kävi luomassa parhaat listan, jonka kautta hän voi seurata kaikkien päivityksiä yhdestä paikkaa. Tapaa Marjatta 50V. Hänen yksityisiä kuviaan kävi kommentoimassa naapurin Ilmari, jota Marjatta ei ole hyväksynyt kaveriksi. Tytär Tiia näytti hänelle, miten yksityisasetuksia voi säätää. Tapaa Jaakko 50V. Hän ei halua jäädä paitsi yhdestäkään Formula-uutisesta, joten hänen mielestään paras keino oli tilata huomautukset Formula 1-sivujen päivitykset. Tapaa Emma 25V. Hänen uutisvirtansa on täynnä äidin Landeville-päivityksiä, eikä hänellä ole aikaa selata niiden läpi. Yhdellä napin painalluksella hän pystyi piilottamaan ne kaikki. Tapaa Pentti 29V. Hänelle tuli eteen kuva, joka lupaa 1 000 000 voiton jakoa vastaan. Kai tämän on pakko olla totta. Viime viikolla hän lunasti myös City Market-lahjakortin. Ole fiksu, myös Facebookissa.